Pokemon Go on myös nyt sellainen asia, mikä on saanut ihmiset liikkeelle. Onko täällä muuta ihmisiä, jotka pelaa Pokemon Go:ta? Taputtakaa. Okei, muutamia. Siis mulle selvisi vasta viime kesänä, että oikeasti tämä Pokemon-sana tulee englanninkielisestä sanoista Pocket Monster, eli taskuhirviö. Ja oikeasti Suomessa me rakastetaan kääntää kaikki englannista suomeksi, ja mä oon todella onnellinen, että tässä kohtaa ne vähän tajus miettiä. Koska olisi nyt hyvä hauta, jos mäkin soittaisin jollekin mun miespuoliselle kaverille silleen, no hei, tuutko meille vähän vertailla taskumonstereita? Mut kaikista oudointa, toi olisi ollut aikoinaan sille suomenkielisen tunnaripiisin laulajalle. Miten sä laulat uskottavasti biisiä taskumonstereista, jos se alkaa sanoilla, mä tunnen sen jo kasvavan, voiman sisälläin, uuden aasteen toteutan, ja teen se pystypäin. Ei. Kuulostaa ihan Jarkko Aholalta. Okei. Okay. Kiitos. Mä otin tämän ihan kohteliaisuuteen.